Eli siis moi. Ja nyt mulla olisi tämmönen asia. Odottakaa. Ja siis mä kävin pistää valon. Mut siis mä en teekään joulukalenteria. Niin kun mä oon tehnyt tonne joulukalenteri Luukku Ykkösen. Mä saatan tehdä taas aattuna sen vikan. Koska mulla ei oo intoa oikein tehdä niitä. Ja joo. Ja siis joo. Ja mut siis joulun tulee semmonen spessu näille mun kaikille tilaajille. Oikeastaan kiitos. Mut siis joulun tulee semmonen spessu, joka on sellainen, että siinä tulee semmonen jännä mun lahjojen esittely. Ja siis, joo, mulla ei saata olla paljon lahjoja, koska mä en keksi oikeastaan mitään, mitä mä toivoisin. Joo. Mä saatan tilata itseä jostain internetistä jostain. Niin mulla tulee tietty kaikki nää postit on tullut ja noin. Niin mä sitten tilaan. Ja joo, anteeksi, valmiin ääni. Tai saa. Jes, ääni. Ja joo. Ei mulla varmaan muuta. Moi. Ja muuten, kiitos kuulosta. Joulupukki. Hei ja ole hyvä. Hauskaa joulua kaikille. Tai siis vaikka ei ole joulu. Mutta kuitenkin moi.